Täällä jälleen silmäleikkauksen jälkeen. Nyt on kulunut semmoinen, no huomenna tulee viikko siitä silmäleikkauksesta, eli mulla oli semmoinen vaiva, että tuo semmoinen ryppykalvo oli kasvanut kiinni verkkokalvoon ja se vääristi kaikkia näitä suoria linjoja ja tietenkin huononsi sitä silmän näkökykyä. Se silmä on muutenkin huonompi silmä mulla, siinä on -6,5 on se näkö, että sehän on jo melko huono. Ja siinä samassa silmässä on ollut kerran paha tulehdus, silloin käytin paljon piilolaseja ja koko nuoruuden käytin ihan varmaan tuohon johonkin 2018 vuoteen asti käytin pääasiassa vain pilolaseja. Ja sitten siinä muutamia vuosia sitten siihen tuli tämä lasiaisen irtoama, mikä vaati myös ihan niin kuin välitöntä leikkausta, tai se oli laserointi, eli heti Kuusamosta vaan taksiin ja Ouluun, missä se sitten laseroitiin ja se kesti, oliko se 5 minuuttia. No tämä retki oli nyt vähän kauempi, mä olin siellä sairaalassa, se oli tämä uusi puoli siellä Oulun sairaalassa. Olinko mä jotain 4 tuntia ehkä olin siellä, varmaan 12 tuntia oli koko reissutaksimatkoineen. Ja nyt on se tilanne, että silmä ei näytä enää niin kauhean pahalta, punaiselta, veriseltä ja mitään kipuja ei ole. Oikeastaan 2 päivää oli se hankalin aika. Mutta nyt tietenkin 2 viikkoa pitää varoa kaikkea. Raskasta työtä pitää varoa, pölyä, multaa. Nytkin on täällä kasvihuoneessa, niin ei saisi pöllytellä, koska sitä ei saa kastella eikä voi mennä saunaan. Eli sitä ei voi oikein puhdistaakaan sitten millään. Ja yöt pitää nukkua semmoinen kilpi tuossa silmän päällä, ettei siihen vahingossa sitten mitään hankaamuja tai paina sitä mitenkään. Mutta kyllä se tästä menee ja varmaan ihan parantuu. Tai ei varmaan välttämättä niin kuin parannu, mutta se taudin eteminen niin kuin katkesi nyt. Että se tuskin ehkä uusiutuu. Mutta näkökyvystä voi sanoa vaikka 3 kuukauden päästä, että muuttuuko. Se ei välttämättä muutu miksikään, mutta pääasia se, että se ei ihan hämärry koko silmä. Että se oli tässä mun mielestä se tärkein asia. Mutta nyt on vähän tietenkin puuhastellut täällä kasvihuoneessa, kasvimaalla ehkä nyt vähemmän. Laittanut tomaatteja ja kurkkuja tähän kasvamaan. Mutta kyllä tästä toivotaan. Ja juhannukseen mennessä pääsee jo saunaan, mikä on aivan ihanaa. Ja tuskin nyt tulee enää näitä lääkärikäyntejä. No, kuukauden päästä on tietenkin se taas kontrolli, missä sitten katsotaan, missä mennään. Mutta tuskin mitään muuta käyntiä sitten tulee. Ja mullehan tehtiin viime vuonna, oliko se 2 vai 3 kertaa tehtiin tämä silmän valokerroskuvaus. Ja tuskin sitä nyt enää tarvii sitten tehdä. Ne mikroskoopilla sen näkee sitten, mikä siinä on tilanne. Mutta oikein kiitos paljon kaikille, ketkä lähette kommentteja ja tsemppauksia. Kaikki olen lukenut, mutta koska tietokoneella ei vielä saisi pahemmin olla, niin en ole niihin vastannut. Mutta varmaan tässä tällä viikolla nyt vastailenkin sitten jo. Mukavaa, että elätte mukana. Ja sinänsä siitä leikkauksesta piti sanoa vielä, että olihan se ihan hirvittävä tilanne mennä siihen leikkaukseen, koska se on ollut aina semmoisena ajatuksena, että jos silmää leikataan, niin sehän on ihan niin kuin järkyttävää, koska se on vain paikallispuudutuksella. Ja periaatteessa et nyt näe siinä mitään, mutta kyllähän sä tiedät niin kuin mitä tapahtuu. Eli siinä mennään pienistä reiistä, mennään niillä työkaluilla sinne silmän sisään ja ne työkalut on semmoiset alle millin kokoiset. Ja siinä jos iskee panikkia ja rupeaa liikkumaan, niin en tiedä mitä siinä tapahtuu. Mä vaadin kyllä ja sainkin rauhoittavaa, että se meni sinänsä hyvin. Mutta hyvää kesää kaikille ja terveisiä. Heippa! Täällä on apulaisia, vapaaehtoisia. Tai 1 pakotettu ja 1 vapaaehtoinen. Joo. Here I have helpers.
one is forced to come and one is, this one is a volunteer. Petra, thank you for coming and helping me. You're welcome. Planting these pre-growed cucumbers. Tässä valmistellaan tätä avomaakurkkupenkkiä valmiiksi, tehdään kuoppia ja sitten laitetaan vähän lannotetta sinne. Ja nyt silmäleikkauksen jälkeen niin minua ei kelpuutettu mukaan, joten koitan näistä sekasotkuista saada järjestystä aikaiseksi, niin he pääsee sitten istuttamaan. You understand me? No. I say, shall we take them Cups of off from these cups? last midsummer when you was here, we was having the sauna and the food. I think it was very cold then. It was Yes, not any. yes. And how about this year? Oh, yes, they have promised very warm to come now after this. Very warm. In here or in the normally they say about only in the southern. In the whole world. Oh, whole world. Siellä on tätä. How shall I squeeze this big one? Oh, I think here, but I already broke it. So is it better to put this? once you put it there before the plant. Yeah. It's better to put the plant first. Yes, It works I better. have not seen this one. Have you cucumber? Yes, Yeah. but in greenhouse. Yep. But this bigger one is for salad. Yes. Yes. Kurkkuja! Oh, this break. Any poikki. But I try to put it there. Maybe they start to grow. Mistä kohtaa se katkesi? No tosta just yläpuolella. Panin sen reikää kuit. Mut laita se sit syvempään. No mä laitan. Nää on niin herkkiä menee. These are so breakable. This was already almost cut. These are too long already. If we waited 1 week, then we cannot separate them anymore. Start the seeding. Kato, meidän pitää tulla tänne.
There is another volunteer coming. Yeah, they are not nice. They are doing wrong work completely. The same if Michael like to help with the garden. Oh yes. He's putting on the wrong place. Yeah. Okay. 10 minutes. Okay. You know, some husky females, they are 10, 11 kilo when they are adults. Yeah. Oh, paska. Paska. Shit. It's done. Oh, he was very fast. Yeah. Like a professional. Yeah, we are, of course. Growing very, very well and easy and big and fast. And like inside, they go like crazy. They can grow so much in one day and climb up everywhere. You can watch the Frank's cucumber. It's growing. every day. Oh, okay, okay. Growing bigger. Yeah, yeah. You haven't eaten anyone yet, No. no? But they are growing and getting bigger. Yeah. Yep. Yep. Is there more than one? Two. Two. And one. Small one. Small, Yeah. maybe. I don't know if this will come. Yeah, yeah, yeah. yeah. Oh. It's terrible job for my back. You know, to be in that position. Down. Siellä on vähän varaa, vai ei siellä ole paljon varaa? Siinähän on ne kukkaset sitten. Joonas on. Six and 6:25.
normally the farmers are taking the stones from the fields, but Mirja liked them. She wants to have them back. I remove it from the field and then pay for. Yeah. Oh, the cucumbers are there. Mirja, when can we eat? Thank you. When can we eat? Tomorrow. Wait a little. Okay. Ensiperunat. Joo, ei kun nämä on kakkosperunat. Mm. Ensimmäiset on jo kasvamassa, niissä on jo näin pitkät naatit. Ne on nyt kasvihuoneessa. Toivottavasti vähän enemmän. Niin ja nyt kastellaan näitä vähän. Eihän se peruna paljon kastelua tarvii, mutta aina se auttaa. Tää kun on niin kuuma paikka, tässä kun on ikkuna päältä on kuin kasvihuone ja laatikko irti tuolta maasta, niin tää kuivuu niin herkästi. Ensi vuonna voitaisiin koittaa tässä tomaattia. No, tää olisi tomaattipaikka. Mut mihin me perunat sitten? Niin. Peruna on kuitenkin se tärkein ihan tässä. Vai onko se juures vai miten se? No niin. Taas. Saatko yksi? Älä vaan riko. En. Koitan olla rikkomatta. Kanojen takia se on, koska se on sekunnissa kanat löytää tämmöiset paikat ja Joo. siinä kylvetään sitten. Ja tietysti se kasvaa muutenkin paremmin. Niin onhan se sitten Joku lämpimämpi. muuta heittänyt. En minä ainakaan. Ei. Noin. Taas on päivän hyvä työ tehty. Nyt voi lähteä kalaan. Mm. Tosiaan. Ja tämäkin on katkaistu latva. Sinne se kiipee ylös. Sitten hän on mennyt vähän tutustumaan noihin keittiötyökaluihin.
Ja sieltä sitten vispilöiden luokse. Ja sitten kun pyrkii valoa kohti, no niin, sinne ulos. Olisikohan aika lähteä kasvihuoneeseen? No niin, tässä nyt tämä sama kiinalainen käärmekurkku, minkä toin sisältä tänne kasvihuoneeseen, eli 12. helmikuuta laitettu kasvamaan. Ja se emokasvi osui kattoon, niin mä katkasin sen latvan ja laitoin vesilasiin. Ja se teki komeet juuret siihen. Ja nyt mä siirsin sen tänne ulos kasvihuoneeseen. Tämähän on hyönteispölytteinen, eli siitä huolimatta siihen on tullut, siellä on yksi kurkku. Ja missä se on, tuossa on sitten toinen kurkku alkutulossa. Ja sitten oli vielä jossain. Tuolla on vielä 3. kurkun alku. Mutta katsotaan miten nyt käy. Tämä toinen, mikä tässä vieressä on, niin se on nyt pari päivää ollut siellä ja vielä on hengissä. Eli se on se emokasvi. Et ihmeen sitkeästi ne kasvaa sisälläkin. Alkuun tätä emokasvia vähän ravistelin ja sillain, mutta tälle en ole tehnyt mitään. Et ilmeisesti se kuitenkin sit saa siinä ilmavirtaa ja siitä pölyttyy. Tämmöstä täältä tulee. Eli 2 kertaa 5 tuumaa. Nyt on saha vaiennut. Muutamat tukit, mitä mulla tässä oli, niin nyt ne on kaikki sahattu ja lopputulos näkyy tuossa. On siinä jo jonkin verran, mitä olen kantanut pois, mitä sahasin aikaisemmin. Nyt ne viimeiset olisi tässä. Muutamia tuuman lautoja ja suurimmasta osasta tein tuommoista 2/5. Saha toimi hienosti ja lanssi on tyhjä. Että ne kanat taas rupeaa valtaamaan kaiken. Ne tulee heti tänne, kun saha tyhjenee. Ne tykkää olla täällä. Nyt vielä pitäisi jonnekin nämä pinota kuivumaan. Kyllä noistakin taas jotain rakentelee ja tekee. Korjaa jotain jossain.